Ja. Vesikakka. Mä kuvaan nyt. Se ei huomaa mitkä pärinät. Ne heikerit tulee. Se epä Mauri etti kakka. Se epä Mauri kakan jahdessa. Se epä Mauri yrittää vierasta. Voi kova. Eikö se epämori vääntää kovaa kakkaa? Kovaa! Tosi kirpeä! Tuolla oli OP-tikkuja! Eikö blaze-rodeja? Ei, tää on mulle yksellään. Ota blaze-rode. Ota toinen. Kun hän tappatteli joku. Blaze! Se kuoli. Se kuoli. Niin tää Henkka. Sinne menee pää. Sepon pää meni sinne. Muista, että Sepe Mauri vetää kovaa kakkoa. Kirpeetä kuin ihan kumoo. Se on tosi kirpeetä ja kovaa. Oho, mä menin laava. Se on kova! Mä kuvaan! Mä kuvaan! Muista tsepemaria kun jätät. Kuolit. Joo, tahan en kuolit.